Tervehdys arvoisa katsoja tervetuloa tähän ohjelmaan. Ohjelmaan, jonka nimi on Videosäkki. Tämänkertaisessa jaksossa sitten katsellaan mun noita hyllyjä, Joo, kyllä, olen saanut tämmöistä katsoja palautetta, että moni on kysynyt, että voisitko näyttää vähän enemmän näitä hyllyjä ja puhua vähän tarkemmin sitten, että esimerkiksi missä järjestyksessä ne on, iene iene. No, sehän kyllä on ihan hyvä, hyvä tota pyyntö, koska varsinkin nyt kun tapahtui niin, että tässä loppusyksystä 2019, niin päätin sitten vähän uudistaa tätä mun hyllyjärjestystä. Ja ennen kuin näitä pyyntöjä se oli tehty, niin mä sitten kuvailin sitä pikkuhiljaa, että mitä mä tuossa tein. Ja ajattelin, että näistä voi koostaa sitten jonkun semmoisen dokumentaari. Joten siis tänään katsotaan vähän sitä, mistä tämä kaikki lähti dokumentin kautta näillä vanhoilla, vanhoilla mitä mulla on siitä. Ja sitten tota noin, niin Sen jälkeen sitten käydään vähän tuota järjestystä läpi, Eli sitäkin on multa kysytty, että missä järjestyksessä mulla on, niin minäpä kerron teille hyvän reseptin, että miten hallita tuhansien filmien kokoelmaa, missä järjestyksessä ne kannattaa olla. No okei, okay, en mä oon vielä keksinyt sen täydestä ratkaisua tähän kysymykseen, mutta ei se mitään, mä voin yrittää keksiä semmosen. Joo. Mutta ennen kuin mennään vähän tsiikaamaan hyllyhommia, niin muistuttaisin siitä, että kannattaa tilata tämä kanava ja kannattaa tilata muistutukset, että saatte muistuksen aina siitä, kun tulee uusi video. Ja kannattaa myös tilata Video Talk-kanava, joka on mun englanninkielinen kanava. Siellä mä vähän tarkemmin tiettyjä filmejä käyn läpi ja se on vähän lapsen kengissä vie se kanava, mutta ajattelin siihen nyt tänä vuonna panostaa, niin, tuota noin, niin kannattaa sekin tilata. Ja tilata ne muistutukset, niin saatte aina sitten hälärin siitä, kun tulee, tulee tota noin niin, uusi video. Ja jos te ette osaa englantia ja jos te ette saa selvää, mitä mä en mongeran, mä tiedän, että mulla on vähän, vähän olisi parantamisen varaa, koska en ole natiivi englantia puhua henkilö, mutta, mutta tota, sieltä saa kyllä tekstitykset päälle, jotta jos pistätte tota, no, niin englanniksi tekstiä ja sitten vaikka käännös sitä suomeksi, niin ei se nyt aina ihan täydellistä ole, mutta niin kuin, ehkä se vähän auttaa sitten, jos, jos näin kertaa on, mutta ei mitään. Käykää tilaamassa ne ja nyt mennään kuulkaas hyllyille sitten. Morjesta vaan tällaista spesiaalijaksoa lähin tässä kuvaamaan, koska niinku, semmoista, että pistetään hyllyt uuteen uskoon. Siis tämähän näyttää ihan hyvältä, tämä puoli tässä mun kämpästä. Tässä on ihan siististi nämä hyllyt. Joskin tässä on parantamisen varaa tässä, että missä järjestyksessä ja mitä, mitä hyllyjä tässä on esillä. Esimerkiksi se, mikä mua vituttaa tässä, että mulla on tässä paraatipaikalla jotain tämmösiä paskoja. Niin kuin esimerkiksi joku piltiheikit tai Casino Royale tai Peking Opera Plus tai jotain näitä tämmösiä jotain istaria tai jotain semmoista. Ja sitten esimerkiksi sateenkaaret, ne on tuolla taas mulla tuolla perällä, tai siis mun olohuoneessa, missä kukaan ei niitä näe, näe sitten, että siihen on tultava muutos. Mutta se, mikä mua ennen kaikkea vituttaa, on se, että mulla on filmejä siis joka puolella kämppälle. Mulla on tää vaatehuoneessa filmejä, täällä on kaiken näköistä, on pistetty siellä, kun on tila ollut lopussa. Ja sitten mulla on tietysti no nää on menossa johonkin tässä. Sitten mulla on tässä filmejä, siinä on DVDitä tässä. Mulla on täällä filmejä, siellä on kaikkea. Joo, sitten mulla on tässä filmejä. Tässä on parissakin tasossa ja täällä takana on. Siellä on jotain. Mitäs, mitäs? Hei, mikäs tuolla muuten on? No, siellä on jotain. Ja sitten, sitten tuolla on. Siinä on vähän blu-rayta täällä on kahdessa eri tasossa. Jumala, ota, sieltä löytyy. Joka, joka vitun paikassa on jumalata filme. Nää on tässä vähän menossa. No oli siitä Mikan ylläriboksista, mikä tuli postissa, mistä mä just tein video. Sitten mulla on tää, tää huone, mitä harvoin näkyy näissä videoissa. Niin tää on mun olohuone ja tässä, tää on just se, mitä mä, mä haluan nyt uudistaa ennen kaikkea. Että niin kun mä tilaan pari hyllyä lisää, tossa noin vittu, noin, noi ihan, ihan, keskeneräisesti ne on tossa ollut pitkää. Mulla tässä sohvan, sohvan istuin nojalla, niin on, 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 filmiä ja tosiaan tässä on, kuten huomaatte, niin siellä on joka puolella on täällä ja sitten tässä on vielä sekin, että täällä on justiin niinku, mulla on onneksi tää valo, koska siis mulla ei kattolamppua täällä ja nyt on pimeetä jo, niin täällä on, kato kahdessa eri kerroksessa, on, on kyllä on kyllä kamaa, että niinku, tuolta voi löytyä, löytyä kaiken näköistä. Vittu kun. Otaas, kaiken näköistä. No, enimmäkseen mä oon tonne kyllä alle pistänyt semmosia, mikä ei kyllä niinku. Ei, ei ole mitenkään kiinnostavia tai, tai niinku arvokkaita. Ja on mahdollisesti rikkinäisiä ja sen sammesi on pistänyt sinne. Mutta näytetään se nyt vähän vielä. Mitä siellä? joku Hunter123456, no anyway, ymmärrätte yskän, että niinkun tää voisi olla paremmassakin järjestyksessä ja nyt siis sen takia mä kuvaan tätä videota, mä taltioin, että minkälaisen, minkälaiset lähtökohdat tässä on, että niin kun, en tiedä, koska tämä video valmistuu, mutta halusin dokumentoida sitä. Niin kuin mä sanoin, niin siis idea on, että hommaan niinku DVDille omat hyllyt ja Blu-raylle. Ja sitten, että pistän näitä VHSiä, pistän niinku kahteen tasoon. Mä oon vähän tänne pistänytkin jo niin perälle, mutta enimmäkseen täällä on esimerkiksi juhla, ja, ja siellä on Nato, NATO DVD: DVDtä, ja tyhjiä koteloita on siellä taustalla, että niinku niitä, niitä tota noin, niin, äh, siis pistän, pistän kahteen tasoon sitten tässä, että niinku, katsotaan sitten, että miltä se näyttää sitten. Mutta tässä oli tämmönen ensimmäinen. Tilanne raportti, mistä lähdetään. Kiitos. No niin, siinä on pari tämmöistä Ikean Gnetby DVD kautta CD hyllyä. Semmoitteet rakentelin, eli noissa on tota, mitäs tuossa on kahdeksan hyllyä, siihen menee 88 DVD-levyä. Koitin välittää sillä, että olisi niinku Blu-raylle sopiva, että saisi enemmänkin hyllyä, mutta niinku ei se onnistu, että ne, kyllä se on 88 blu rayta ja 88 DVD-levyjä CD-stä mä en tiedä, koska niitä mä en, en harrasta. Mutta idea olisi, että tästä läjästä ainakin pääsisi eroon, eroon. ja sitten noista irto, irto, irto tota noin niin kasoista tuolla. Ja tässä on toiset Knetpy-hyllyt, tota Tota, mustan väriset sitten sopii tähän tämän, tämän hyllyyn kanssa, ja tähän menee kanssa sitten levyjä, että nyt mä alan järkkäilemään että mm. Katsotaan, miss, missä järjestyksessä tämä kohta sitten on. Hihihihi. Sitten on pistetty vähän leffaa toho hyllyyn, kuten näette, siellä on kaiken näköistä kuumaa kamaa. Siinä on nyt tällainen, ei oikeastaan vielä mitenkään kauhean järkevä järjestys. Okei, siinä näkyy on Mondo Macabrot ja sitten on CCV First Timing Colorit ja sitten on paljon niinku sekalaista ulkolaista on pistetty näihin hyllyihin. Että, että niinku ty, kyllä tämä järjestys hakee vielä muotoaan sitten, sitten tuohon noihin hyllyihin täällä on sitten enemmänkin. Enemmänkin pistetty kotimaista, vaikka siellä nyt on Konguesti, hieno superpäkki on ylhäällä, ja Lord of Rings, vyy, ei semmosia kyllä edes pitäisi olla hyllyssä, ainakaan DVDnä, mutta niinku, joo, sitten huomaatte, että nyt alkaa olla hyvää kamaa, tässä on niinku Nazi Collection, Another Worldilta, Zombie Collection on siinä, ja Giallo collection ja sitten täällä oli Länkkäri collection oli jossain. Sitten on RP Replay tota noin huippufilmiä esimerkiksi Viper ja Limit ja Skyscraperi on heti siinä ja kaikki hyvä. Sieltä löytyy Last Hunter ja löytyy Mondokane. Kyllä Another World on siis Siis näin paljon. Mä melkein luulin, että nämä kaksi hyllyä on täyttynyt Another Worldilla, mutta eipä täyttynytkään. Siellä on Jean Rollin ja tässä itse asiassa on vielä vähän tilaa. Mä voisin vähän vielä järjestellä. Vähän sen on vielä tilaa kyllä, varaa pistää tänne, mutta joo, joo, joo. Mutta niinku semmoset, semmoset hyllyt on. Ja tässä kun näitä nyt kokosin, niin tulin siihen johtopäätökseen, että tää missä on Ghetto Warriors nyt siinä, mikä jäi tohon tyhjäksi, niin Mä tarvitsen lisää noita valkoisia hyllyjä. Mä lasken, että tähän mahtuu vielä kahdeksan valkoista hyllyä. Ja niihin koska tässä on sohva edessä, niin mahtuisi 55 DVD per kappale, joten siihen menisi 440 DVDtä. Mumpa tarvii huomenna heti Ikeasta tilata lisää kyllä näitä hyllyjä. Viikko on vierähtänyt viime kuvauksesta suurin piirtein, ja kuten kuvasta näkyy, on tullut vähän lisää hyllykkyä, vähän lisää gnetbyä. Eli siinä on sitten YKK kone K, N, Mä kerkesin siihen vähän jo DVDtä asettelemaan, eli idea on tosiaan saada DVD tosta, tosta, hyllystä tohon. Mä veikkaan, että ei ne nyt ihan mahu tohon, mutta niinku, kuitenkin ihan hienolta näyttää, on ihan tyytyväinen. Siinä kesti jonkun aikaa kasata näitä, joku 20-30 minuuttia per yksi hylly, niin, niin. mutta niinku, joo, siinä on tilaa, ja katsotaan nyt sitten, kun mä täytän sen. Eli plim! Ja sinne sen tuli vähän sitten filmiä hyllyyn, kyllä. No niin, nyt alkaa näyttää hyvältä. Melkein kaikki DVDt mahtu tuohon hyllyyn. Ei nyt ihan kaikkea. Mutta niin kun, kutakuinkin melkein ja mä ajattelin, että ei vitsi, pitääköhän mun oikeasti viedä jotain pois. No ainakin tuplia löytyi tossa, että noi, noi on lähössä tosta johonkin sitten niin ja tälläin. Mutta niin kun, nyt kuten huomaatte kuvasta, niin tänne jäi ammottava aukko nyt tänne, tänne, tota, tänne billyhyllyyn, että näitä tarvii sitten alkaa vähän tilkkiin sitten. Mä aion, aion pistää näitä tällainen niin kuin, nää siirtyy alemmas ja tosta ylemmäs, eli tähän tulee kuusi Blu-ray-hyllyä. Ja sit mä alan niin kuin, pinoa näitä sellainen kahteen riviin niin kuin, Tuolla pojat, isot pojat raahessa opetti. No, sillainhan kyllä saadaan billyhyllyjen tota, toi, toi säilytyskapasiteetti tuplattua, että Tämmönen operaatio on vielä tässä edessä. Ei saakeli, ei tästä tule ikinä mitään loppu. Voi vittu. No niin, vähän päivitystä tähän hyllyjen uudelleen organisointiprojektiin. Eli nyt on jo 24. päivä 11. marraskuuta, siis vuonna 2019. Eli tässä on muutama viikko jo vierähtänyt. Mä ajattelin, että mä teen mun projekti vähän raskaaman kautta. Eli mä samalla käyn nämä kaikki kellarikasetit läpi. Että tässä huomaatte, tässä on laatikoita, tyhjiä laatikoita, mitä on kellarista käyty läpi. Ja niitä on nyt pistetty tonne hyllyyn sitten semmoisiin paraatipaikoille. Mä esittelen lopuksi tämän hyllyn sitten tarkemmin. Mutta se, mikä nyt tässä tulee iso homma, eli oh shit, tässä on tää mun video, videosäkkistudio, niin nyt mä poistin tästä ton. Ton laatikon tosta tieltä ja ton alalaatikon tuolta ja mä ajattelin, että mä tuon ton vitriinihyllyn tohon esiin, että sitä saa hyvän tausta tausta, tuohon tota, to, tyhjään kohtaan sitten, että saa kunnolla niinku filmiä näkyviä, ja mä en helvettiä tiedä, mitä mä tuolla tulostimella tein, se on tuossa ärsyttävästi aina kuvissa, ja mä en saa sinne, siihen oikein mitään materiaalia. Ja tietysti juhla jätkä juliste pysyy siinä, mutta tämän päivän pointti on, tai homma on se, että tämä tää vitriinihylly tästä sitten siirretään tonne. Tai tää ei tämä mikään vitriinihylly on, mutta tämmönen display-hylly. Niin on siis kaksipuolinen hylly, niin saatan toisenkin puolen sitten käyttää, ainakin osittain. Mutta nyt aletaan siirtelemään. Okei, kaksipuolinen hylly on nyt siirretty ja kattokaa, mä vein sen tähän. Mä pistin sen tohon väliin. Itse asiassa se oli tossa äsken ja nämä kaikki filmit oli siinä ja sit mä tajusin, että sehän voi olla myös tässä välissä, koska tää, nämä on yllättävän tilaa vievät nää, nää jalakset tossa, joten jos mä pistäisinkin tähän väliin, niin silloinhan mulla jää tonne paljon enemmän tilaa tonne kulmaan ja ja tosiaan niin se peittää myös tota, mulla on tässä testiksi tää, mä en oo ikinä tykännyt tosta tästä niin kuin mun kamerassa näkyvästä tästä niin kuin vasemmasta kulmasta, koska siellä näkyy tää mun olohuone ja siis ei tässä mitään vikaa siis mun mielestä olisi helvetin siisti, jos tää hyllykkö näkyisi tuolla taustalla, mutta kun Mun tietokone on tällä hetkellä asemoitu tässä mun kämpässä sillä viisi, että siis tosta kohtaa ei, ei näy tänne kulma. Ja tässä näkyy vaan tää typerä pöytä, mikä on yleensä myös aina täynnä jotain pyykkiä ja jotain tämmöistä. Ja kuten nytkin näette, niin se on ihan täynnä romua. Tietysti, tietysti mulla on tässä vähän niin homma kesken, mutta, mutta niinku pointti on se, että niinku, mä haluaisin, että se koko ruutu niinku täyttyisi niinku, tällä niinku hyllyllä. Ja tossahan mä, tossa on nyt olisi mahdollisuus. Ja sitten tähän voisi hommata näitä tämmöisiä DVD. Pari, pari DVD-hyllyä. Saisi tuohon niinku enemmän niinku näkyville kaikkea hienoa taustamatskua. No niin, nyt on pystytty vähän filmejä. Nyt alkaa näyttää ihan hyvältä. Studio näkymä tossa. Ja toho just jo pari, pari tota no niin. Ei vitsi, ei siihen mahdollista toi, toi, toi on tossa, niin ei siihen kyllä DVD-hyllyä enää mahu, mutta No niin, sitä voi siirtää, kato, juu, voi siirtää tuohon valokatkaisijan alle tota, tota hyllyä tuossa. Ja sitten sinne kulmaan saa ainakin, ainakin pari, pari DVD-hyllyä, mitä tuossa on. Kyllä, juu, tämä alkaa hahmottua. Mutta yksi idea tuossa, mikä on tuossa, niin menakkaas hetki, mä keksin siihen yhden jutun. Ja niin, nyt alkaa näyttää hyvälle. Pirulauta sentään lisäsin tähän tämän mainos, mainoskyltin, siis mikä näistä makuuni, makuuni hyllyissä tuli näitä mukana. Harmi, että se, tässä toi lamppu, lamppu on kato jouduttu rikkoa silloin se on katkaistu toi johto, muutenhan se toimis. Silloin Lukan kanssa, kun hyllyjä haettiin, niin oli pakko katkaista se, kun sinne aikaa ei niin kauheasti ollut säätää ton kanssa. Ja se on oikeasti tosi, tosi, hankala nostaa niitä. No, anyway. <tuh> Mutta niinku siinä nyt on uutuudet ja toi tarra pitää korvata siihen. Joku hieno videospace tarra sitten pitää teettää. Ja sitten oikeastaan näihin muihinkin voisi tota sitten, näihin muihinkin hyllyihin pistää. Esimerkiksi tohon, tohon sopisi Euroopavision tarra ja tohon Star Video tarra ja tonne Kolan Globus tarra, tonne perällä ja ai ai, ai kaikkee, Nordic Video tarra siinä ja Sateenkaaritarra ja kaikkee sopisi siihen, mutta nyt tää alkaa näyttää hyvältä. Ja niin kuin mä sanoin, niin tonne kulmaa sit vielä, mä jätin siihen tilaa niin siihen pari, vastaavaa hyllyä, mitä tässä on. Niin, ai, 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 ai. Siinä on ainakin sitten taustaksi. Katsottavaa taustassakin, kyllä. No niin, mitä piditte mun pienestä dokumentaatiosta? Kyllähän tässä kieltämättä vähän hommaa oli kasailla näitä hyllyjä ja uudelleen järjestää noita. Ja ää, Mä tuota ylhäältä revin ne kaikki alas ja pistin ne uuteen järjestykseen pyhin pölyt ja sitten kellarista hain tota noin niin, kaikki mun laatikot ja tyhjen sinne. Siellä ei taida enää olla mitään muuta kuin semmosia, mitä mä oon viemässä pois. Eli ei aina enää kuin muutama laatikko, että nekin pikkuhiljaa sitä, Eli mulla on kellari oikeastaan tyhjätä. Tämä uusi järjestys oli helvetin hyvä, kyllä. Tota, joo. Mutta hei, se mitä mä lupasin, niin nyt käydään katsomaan näitä ainakin. No hyllytä, ei näytä, ei hyllyt ole ikinä valmiita, mutta niin kun siis kuitenkin, niin käydäänpä nyt lävitse, läpi mitä mulla siellä on ja missä järjestyksessä. All right! Mitä on hyllyssä? Kuten näette, täällä on vähän ehkä nyt siistimpää ja huomattavasti paremmassa järjestyksessä näyttää nämä hyllyt oleva. Aloitetaanpa täältä kämpän itäsiivestä. Ihan niin kuin täältä ihan ensimmäisestä hyllystä. Eli kuten tästä väristä voi päätellä, tässä on tämmöinen uh, Showtime-hylly. Ja nimenomaan täällä on näköjään Canon Group, eli Kolan Globus, Globus tuotannut Showtime-julkaisuna. Täällä on ylempänä on... Myös Kolanglobuste ja sitten siellä näyttää olevan Attack of the Killer Tomatoes-sarja. Antakaa, kun mä nyt selitän tämän järjestyksen ennen kuin mennään yhtään sen eteenpäin. Eli perinteisesti mulla on aina ollut tuo järjestys sillä, että se on niin julkaisija järjestyksessä. Mutta nyt, ja siis niin okei, okay, mä tarkoitan sillä sitä, että niin julkaisija järjestys tässä tapauksessa on esimerkiksi Showtime. Tässä on Showtime CBS Fox. Ja siellä on näköjään CBS-foxia lisää. Sitten meillä on tässä Alfa Panoraamaa, Eurooppa Vision ja jiene, jiene. <coughs> pointti. Mutta niin kuin tässä on uutuutena, on tässä järjestyksessä on semmonen, vähän niinku tämmönen yläkategorian mukaan järjestys. Mä yritän selittää että tässä, on. esimerkiksi tässä on. Hyvä esimerkki siitä. Tässä on tappajahai hylly. Kuten huomaatte, tässä on tappajahai ensimmäinen, tappajahai kakkonen, tappajahai kolmonen, tappajahai kosto. Ja sitten meillä on ja polterkaisti ykkönen, polterkaist kakkonen, polterkaist kolmonen. Psyko tulee heti siihen perään, psyko ykkönen, kakkonen, kolmonen. Tajuatte, eli siis niinku. Jos se on niin joku semmonen isompi kokonaisuus, niin se, se niinku overridaa tai julkaisijan järjestyksen. Se on mulle uusi juttu. Täällä ei kauheasti vielä tämmöisiä isompia kokonaisuuksia. Esimerkiksi tässä meillä on rampot. Ai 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 Stallone vittu First Blood. Rambo 2, Rambo 3, taistel. Ja ui, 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 siellä heti väkivallan vihollisella jatketaan. Deadwish 2, Hotel Vidin, ja joi saakeli, Deadwish 3, Deadwish 4, Deadwish 5, voi olla hienompaa, ei voi olla hienompaa, ei vitussa voi olla hienompaa. Mutta niinku siis, juu, näitä mä ajattelin lisää kerätä tämmösiä kokonaisuuksia. Tässä on... 48 tuntia. Sitten siellä näin Andy Sidaris-filmit on, on tota no, niin Malibu Express, erikoisjoukko 7, agenttitytöt kuoleman kuolemanrannalla, agenttitytöt havailla, kuolema ja kovaa peliä havajilla. Ei vittu, tästä mä en voisin puhua vaikka kuinka kauan. Tästä voisin tehdä niinku ihan oman jaksonsa, kyllä. Mutta siis se, se, se isompi kokonaisuus ei välttämättä tarvitse olla mikään elokuvasarja. Se voi olla näyttelijä, se voi olla niinku esimerkiksi joku aihe, esimerkiksi ydinsota tai jotain semmoista. Mutta joo, nyt siis tiedätte pähkinänkuoressa tämän mun järjestyksen, joten nyt voidaan vähän katsella. Eli täällä meillä on tosiaan kolan globusta ja siinä on hienosti teloittaja on tässä. Tää on tämmönen vähän niin kuin esillä olo, olo tää. Joi vittu, tässä on harvinainen. Suoraa toimintaa. Suoraa toimintaa. Chuck Norris kovempana kuin koskaan. Ai saatana. Tää on tätä. Täältä on tätä Showtimein vitusti takakansitekstiä sarjaa. Tässä on huoma hirveän pitkä teksti. Eli sama sarja, missä on julkaistu muun muassa paluu ja Imperiumin vastaisko. Mulla on muuten by the way ei ole yhtään Star Warsia vuokrakasettina, ainakaan toistaiseksi. Joo, mutta tää näköjään kolme hyllyä on näköjään kolan lopusta. Siellä vaikka mitä hyvä. Sitten ui ui, siellä on paluu apinoiden planeetalla. Kyllä, kyllä. Ennustus ykkönen. Joo, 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 ennustus kaksi. Ennustus kolmonen, kyllä, pahan voima, kaikkea löytyy tässä CBS Foxia. Ja mitäs täällä meillä on, sitten meillä on Star, Stardotsi siinä, Tuhonyön, Koston silmä, Nomads, Yön muukalaiset, kärpäset on siinä kaikki sulassa sovussa, kyllä, näin poispäin. Evokkien taistelu, joo, se on hieno filmi, <laughs> varmasti jo. Ja siellä meillä on alhaalla Lötköjen yö, tietysti leikkaamaton versio. Ja sitten on Die Hardit ja hitteniä löytyy ja mitä kaikkea sinne onkaan. Predator 1, 2, yksin kotona. <laughs> Joo, teinikäiset mutanttinin ja kilpikonnat. Oi joi. Ja hei, täällä oli Ai, Alienit on täällä. Näköjään Star Trek on siellä taustalla. Mä sain Samilta kalenterin lahjaksi. Mä en ole vielä kerännyt avaan sitä. Vaikka vuosi on jo tosi pitkällä, sit meillä on alieni ja tästä miniatyristä on käsi irronnut, mutta hei se on taistelussa lähtenyt. Se on suojellut näitä kasetteja tässä. Kuten huomaatte, tässä on. Alienin vuokrakasetti on siinä, sitten on aliensi vuokrakasetti löytyy siitä, Aliens myyntikasetti, johon oli yksi sika Ruotsin TV-versio, ja sitten Alien kolmonenkin löytyy siitä, mutta sitä ei löydy myyntikasettina, eikä tarvita. Ja sitten täällä on 80-luvun toinen suosittu monsteri, Ronald Reagan on siellä taustalla takapiruna Star Trekin vieressä. Ja onhan meillä tässä kul Huonosti käyttäytyt miehekin on täällä Ikkuna laudalla. Mä en ole keksinyt mitään paikkaa sille vielä, niin se on siinä tuossa kasvin vieressä, koska nämä miehet ovat vähän kasveja itsekin. No niin, mutta kuten sanottu, tässä oli alfapanoraamatonsia. Tässäkin on kaikkein hienoja. Mä oon tästä erityisen iloinen tästä kannipaalien polttouhrista. Ja sitten se Kersantti V, nykyajan Mad Max. Ja tässä on näköjään toinenkin Indonesia-filmi, Naiset kalterin takana. Siinä on säälimätön ihmismetsästä ja mä tykkään näistä, nämä on tahalteen vierekkäin, mä tykkään näistä nimistä. Nämä on säälimätön ihmismetsästä ja, mielisairaalan massamurhaa ja ai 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 hienoa kama, hienoa kama. Hei tää mun pitäisi katsoa, tää on tää Sylvester, eikö Frank Stallonein filmi War, Woman Against Rape. Se pitäisi kyllä katsoa. Mitäs tässä on Jerry Cottonia. Ja hei tässähän on, oi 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 mikä klassikko kovat jätkät kaksi, koston himo. Ja siellä näkyy Jörs on tässä pienessä kuvassa. Mä esiinnyn tässä elokuvassa miehenä, jota ammutaan päähän ja lukuisina muina uhreina kyllä. Kannattaa käydä kattoo, YouTubesta löytyy kovat jätkät kaksi, koston himo. Ja mitäs nämä muut on sitten? Tässä on näköjään Flint-video, kun kouluun tuli niggersejä. Oho, se on kyllä hauska, hauska nimi. Se ei varmaan nykyään enää pääse tommonen nimi läpi. Ja tota noin, niin, siinä on bestseller-videot ja täällä meillä on näitä pikkukoppasta. Mä joo, esimerkiksi Men of Actionit on siinä sulassa sovussa. Ei oo, ei oo koko sarja, mutta kuitenkin, ei sitä montaa puutu. Ja Amerikan Cyborgia löytyy, Street Night ja Kolan Globusta. Nää on siis se vähän eri hyllyssä, mutta koska niinku, vaikka ne kuuluu Kolan Globus kokoelmaan, mutta silti ne ei ole ihan samaa sarjaa, joten ei se nyt niin just Kuhan tietää about missä päin hyllyä mikäkin on. oi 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 tässä on mun suosikkivittu video, missä se on vittu, missä vittu, vittu saatana, missä niin. Kinkon kauhun alta, ja sitten tässä on on alkuperäiset Euroopavisioni, onpas tää pölyyssen, Euroopavision nämä vihreä, vihreä kuosiset molokannet, oi vittu mikä. Siinä on kyllä, siinä on arvokas kasetti kyllä, ei siinä mitään. Ja mitäs muuta tässä on hyvä? Kauhun pesä, en oo muuten kattonut vielä, Dark Places, joku brittikauhu. Sitten meillä on Smaragdimetsää, John Burmanin filmi tästä, mä DVD. Sitten, mitäs kaikkea tässä on? Necropolis, tämähän on hyvä leffa. Tämä on tota tätä, Team Kincaidin tätä kalkkunatuotantoa. Tämä on myös kans hauska kalkkuna action, tämä Tiger Shark, kyllä, ilman muuta. Joo, mitäs tässä? Joo, on tämä ihan, ihan hyvä, komia kokoelma, kyllä. Kyllä, kyllä. Joo, sitten, no, Euroopavisione. Tässä oli muuten kummisedät, oli tossa. Joo, kaikki löytyy. FX murhatilauksesta. Hicklander ykkönen ja kakkonen. Ja sitten meillä on Fredin painajaiset. Ja siitä suoraan painajainen Elm Streetillä ykkönen, kakkonen, 3 nelonen, vitonen, kutonen ja seiska. Kyllä, tätä voisi sanoa Fredi-kokoelmaksi. Ja totta kai nämä löytyy Blu-rayna sitten tietysti VHSien lisäksi. Ai, ai, ai. Mun täytyy joku Freddy Speciali tehdä. Olisiko se kiva, jos mä tekisin joku Freddy, Freddy Krueger retrospektiivi, missä katsotaan myös Fredin painajasta läpi. Sitten täällä oli hei Imperial Entertainment, ja näitä on kolme riviä. Tässähän on kovaa, tosi kovaa actionia. näistä mä oon aina hypissyt näistä Imperialista. Näistä osa on pahoin leikattu ja osa ei. Tässä on kaiken näköistä hyvää, mikä tässä voisi olla ylitse muiden. Esimerkiksi Ninja Opisto. Ai, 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 ai. Ne on, me ollaan varmaan Suomessa Arsin kanssa ainoat, jotka näitä keräilee. Beastmaster 2. Oi, oi, Kunnian tässä. Tämä muuten oli helvetin hauska kalkkunaleffa. Se kannattaa hommata. Ja sitten tietysti tappa ja Voi vitsi. Oi, oi, oi. Hirviö syvyydestä. Ei vitsi, täällä oli... ei, ei, ei. ei. Ei me, ei, en, ei, en, ei, en mä Edward Furlong, Frank Langella. Joo, hyvä. Hauska, ysäri, action. Ja sitten Karate Warrior 2. Tässä on näitä pienikoppasiakin. No, ei niitä ole kuin kaksi tossa. mutta joo. You get the picture. Tässä on Van Damme, on siinä. On kaksoisiskua, on Lionhearttia, oi oi. Mitä kaikkea, mitä kaikkea. Paholaisarmeija. Onko Larsi paholaisarmeija? Joo. Sitten, ai ai, ai sääkeli. Niin, joo. Sitten mennään, tässä oli Star Video. No niin, mitäs meillä Star Videosta lopu? Esimerkiksi, nythän on Bond kevät meneillään ja näistä mun pitäisi puhua. Lindsay Sonteffin License to Love and Kill. Eli numero yksi lupa rakastaa ja tappaa. Sekä numero yksi salaisen palvelun paras. Eli brittiläistä bond, bondsploitaatio, jos niin voi sanoa lihaa tohtori Jacksonille. Tässä on ihan sikahauska tää. Mä aina on tykännyt tästä mainoslauseesta. Ää, Juoskaa maksanne edestä. <laughs> aivan, aivan mahtava. Miksi nämä kuvat muuten? Nämä näyttää kaikki, että nämä on tosi zombeja tässä. En tiedä, se on joku painovirhe tullut varmaan. Ja tää on yksi mun suosikki, on The Thing, eli alkuperäinen Thing, suomalaisena vhs -na. Ei oo parempaa. Mitäs muuta? No, kyllähän tässä kaiken näköistä on. Ja Kissa-ihmiset löytyy... Tässä on turkkilainen leffa. Joo, turkkilaista kalkkuna actionia. En oo vielä sitäkään kenen katso... Niin tässä oli toinen turkkileffa, eli tää Voittamattomat syr... Nyrkkisankarit kanssa, joo. Kyllä nää. Ja Poly... Ai niin, hei hei, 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 katsojat, hei. En ole Amerikassa, ui, ui. Mutta hei, tätä mun piti näyttää, kuulkaas. Tätä ei... Tätä ei monella ole eli polyester, eli, eli John Watersin tämä hullu maailma elokuva, ja tässä on tämä odorama-tekniikka, eli tämä on tämmönen haiseva video, että tätä aikanaan oli idea se, että sulla on tämmönen odorama-kortti, ja tässä on, ui, ui, ui ei, ei ole monella, ei löydy monelta odorama-korttia. Eli tässä on käyttämätön odorama-kortti, eli kuten tästä takakannesta me huomaamme, niin niin, Siinä on numerot 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja aina kun tässä videossa tuli kuva, kuva siitä, että nyt on tämä numero, niin sun piti rapsuttaa sitä. Tässä on vaikka mitä koiran kakkaa ja mitä kaikkea ei tässä nyt nämä hajut onkaan sitten. Että, joo. Mutta mä vähän veikkaan, että tässä ei nyt enää, tästä hajukortista nyt ei enää lähde mitään jytyä. Että se, se taitaa olla kyllä niin kuin jo, jo kyllä niin kuin mennyttä tarvon. Mutta niin kuin hieno, hieno keräilijän aite, mitä kiitos sinne, sinne Peti Myttöselle, kautta mä sain Odorama-kortin sitten. Joo, se on mahtava. Joo, siinä oli Star Video. Hei, ja sitten tää oli, mistä mä puhuin. Tästä mä joskus puhun lisää, mutta siis tää on tää kovuus, kovuushylly. Eli, no, ensäkin kuulette armeija embassyltä. Sitten meillä on Bloody Birthday, leikkaamaton versio. Ja vaikka tässä lukee ruotsiksi, niin tää on suomenkielinen versio kuitenkin. Nightmare, joo, suomekinen leikkaus. Ja tietysti Koston enkeli, mistä tein kokonaisen jaksonkin tuossa yksi kerta. Shogun ehdottomasti samurai-filmien parhaimmisto, ainakin nyt mitä Suomessa julkaistu. Ja tietysti kaikkien rakastama TX Terminator leikkaamaton versio. Sitten on David Cronenberg ja Kylmät väreet. Ja tässä oli UK-kasettina sama leikkaamaton. Sitten on Astro Zombies. Scanners tappava ajatus fantasm yön kauhut, haluttua tavaraa. Ja sitten on myös talopuiston perällä ihmissusi. jumalauta stiletti, kiltsit, ei vittu mitä, vittu mitä herkkua ja verinen paroni ja vittu Mario Bavalta myös paholaisen kourissa. Tintorera, mitä tää on, mistä, mä, mistä maailmasta nää on saapunut, kuinka voi saada näin paljon kiksejä näistä, näistä tuota filmeistä, mitä kattelee päivittäin. Ei, en tiedä, mutta niin kun, hyvät katsojat, näin, näin, se on vaan, näin se on vaan kuule todettava, että vittu, on kova kama. Noita, eli oliks tää toi George A. Romero, Romeron leffa, noita. Itse on ihan, ihan, mielenkiintoinen filmi. Kill Squad on kovaa tavaraa. Sitten on Angel of Vengeance, eli Verran filmi. Tää on tosin UK-versio ja leikattu Sitten mulla on kaksi Zombie Flesitteristä. Tää on leikkaamaton versio missä lukee. Tää on leikkaava Strong Uncut ja sitten tää oli erittäin, erittäin paljon leikattu versio. Ja sitten tietysti kaikkien klassikko Driller Killer. Ai blood runs in rivers and the drill keeps tearing through the flesh and blow, bone. Aika rajua rajuokamaa rajua kama, ehdottomasti. Hei, ja tässä oli meillä Transworld video. Sieltä huomaatte, että tässä on oranssikantista aika paljon. Aika paljon näyttää oleva. Ja ohjelmoidut lihakset siitä jos tarkkasimman silmäiset saattaa muistaa, että nämä oli mun tuolla studion tuolla noin niin seinällä aikaisemmin, mutta siellä on nyt jotain muuta. Mutta niin semmoset, semmoset on tässä. Sitten tässä on vähän halvempaa box office filmiä. Onhan tässä hyviä filmiä, esimerkiksi Miami Verilöyly tai sitten, sitten tota noin, niin toi, mihin toi on mennyt? Missä on Ninja Strikes Back? Onko joku varastanut multa Ninja Strikes Back? Ai niin, mä pistin sen Ninja hyllä. No, joo. Mutta sitten täällä on Slash, Exterminator, Yön sotulit. Kaikkea hyvää. Neukkuninja, vittu. Neukkuninja, ootteko nähnyt Neukkuninja? Sitten nää on vähän sekasin tässä. Tässä on Eldorado-video. On. Siinä on kaikkea arvokkaita kasetteja. Magapre leikkaamaton versio on siellä. Sitten tässä on näitä hassuja kansia. Taisteluelämästä, elämästä. Kauhean talo. Pedon on kuoltava. Uh, incredible Melting Man. Ai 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 SS-erikoisosasto. Texas palaa öisin. Timanttian metsästys. Musta kulta. Voi vitsi, oi, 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 kun on perkeleen hienoa. So on, kun on vitu hienoa, niin. Hu! tässä oikein hengästi. Esseltä videon parhaita oli tässä. Andromeda uhkaa, kissa ihmiset, maratonari, kadun, kadun, haukat. Eli Stallone ja Rytker Hauer. Soturit, ihan helvetin hyvä leffa. Ja sitten tämä mun suosikki, viimeinen testamentti. Ihan saakeli hyvä filmi. Mulla on se myynnissä ylimääräinen, jos joku haluaa. Öö, Repoman ihan, hy ihan hyvä. Ja sitten tietysti leikkaamaton Scarface, parasta ikinä. Ja sitten tietysti Michael Mannin paholaisen pesä ja Kronenbergiltä videotramme, tuhon ase. Juu! Mitäs meillä täällä on? Manaa ja. Oi, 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 oi. Manaa ja kaksi luopio. No, harmi kyllä mun kanavaa seuranneet kyllä varmaan tietääkin sen, että manaa ja tää on huonokuntoinen, tällä ei tee mitään, mutta onhan se hieno, hienon näköistä kamaa hyllyssä kyllä. Sitten tässä oli poikkeuksellisesti ruotsi versio, eli Fredanke Drendettonde, Trettonde, eli perjantai 13. päivä. Le leikattu versio pirusti, mutta niin on ilmeisesti Ruotsissakin haluttu kasetti tämä, että, että niin kuin, joo. Ja siis sen, jos haluaa niin kun pohjoismaisen VHS, niin toin lähe, ton lähempää sitä ei löydä, koska sitä ei ikinä julkaistu Suomessa. Ihmispaholaiset, mun yksi vuosikki kauhuleffoista Ever. Wulffeni. en oo muuten pitkään aikaan nähnyt. Ja sitten hei, Sam Pekin leffa. Mun mielestä heti ehkäpä pekkinpahin paras leffa ton tota jälkeen. Tai sitten se oli parempi kuin Stroodoks. Pitäispä katsoa oikein Pekin Mutta tässä on myös Pekin pahin leffa. Tää ei oo kauhean hyvä ihan oikeesti. Tää, tää tota no niin, tapporyhmä. En mä oikein en mä tiedä. En tiedä. No, vanha kunnon Mel Gibson. Mad Maxina. Kyllä, tää on ehdottomasti, ehdottomasti sika, sika kovaa kama. Ja tästä mä oon puhunut yllin kyllin äh, tota kameralle Dead 2 tonnisesta, mikä nyt on beta max, koska Mikalla meni se VHS, mutta ihan samalta tää kuule hylly se näyttää ja siinä se pysyy kuulkaa. Ja siinä on Kalmaralli 2000, aivan va varmasti kyllä niin leikkaamaton versio ja haluttu, haluttu VHS kyllä. Mitäs muuta? Blade Runner, alkuperäinen, tuolla Harrison Fordin kertoja äänellä, Rollerball, los, loistava science fiction homma, Vaarojen planeetta, sekin oli ihan hauska, hausko, tota, noin tämmönen trash filmi. Ja sitten tässä oli Ernestit, oi oi, Indiana Jonesit, Työnnätäs vähän Ernestit, siinä on Indit, Kolmonen, kakkonen ja sitten oli kadonneen arteen metsästä. Sitten tässä oli näitä tämmösiä kummallisia tanskalaisia pehmopornofilmejä näköjään kauan eläköön Bernie ja ykkönen ja kakkonen. Ja mitäs täällä oli kaikki vähän tosta sekalaista. Se on maailman mehukkaimmat melonit löytyy siitä. luuhullu hullu. Iron Horseman, mikä muuten oli mun mielestä ihan hauska, hauska trash-filmi, suomalainen filmi. Best of the best ykkönen, kakkonen, kolmonen. Hardball ja Komets. Mitä muuten noin harppalja ja Comets on? Tiettei se yhtään mitä? Mitä vittua ne on? Ja Young Guns, ykkönen, kakkonen. Eli nuoret sankarit. Sitten mitäs meillä on tässä? Oi, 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 dollar video. Mä muuten ostin justin ton Emmanuelle kipusiskona dollar video version, että se on tulossa. Sit kun se tulee, niin ei muuta ei, ei puutu kuin ihan muutama enää dollar video, niin sit siinä on täydellinen dollar video Ja sitten on että video Olandia ja tässä on yksi hieno, mistä on, missä on toi zombien veriko. Tää muuten vittu mä pistän tän rankkuus Zombien verikosta meni rankkuus kyllä nyt tää meinaan oli alkuperäinen tämmönen, mitä silloin pentuna mietitti, ei vitsi kun sais Exterminaattorin Shogunassasin ja Zombien verikosto ja I Spit the ja Nightmare, niin siinä olisi ne kovat. No, siinä ne on. Joo, ei puhu enää kovista, ei puhu. No okei, okay, ehkä toi torso. Torso puuttuu. Onks teillä kellään myydä mulle tor torsoa? Mä voin ostaa se heti. Sitten hei, tässä oli Creep Show yöjuttu. Tää oli muuten kopiokasetti. Hei Mika, sun piti lähettää mulle se alkuperäinen. Missä se on? Ja tota, sitten tässä oli tota, no, R-video, Pinball Summeri ja Papillon. Papillon, tää on helvetin harvinainen. <coughs> nää ei oo. Hämähäkkimies, niin. Ootteita että tämmöistä hämähäkkimiestä nähdä. Siinä on. Sitten tää on, tää on mun mielestä jotenkin tosi hauska sarja tää. Video International. D tässä on dynamiitti diksi. Ja siis nämä ei ole mitään kauhean yleisiä kasetteja. Koston jano, eli Kirjo H. Santiago-leffa. Helvetin hienot kannet sitten Jane, Jane, Mansfield Story, eli Arnold Schwarzenegger varhaisimmissa rooleissaan. Kivikova kolmikko, eli tota, no niin, Jim Brown, äh, Fred Williamson ja Jim Kelly, Richard Roundtree, kovaa kama. Survival Zone, vain vahvat selviävät. Ai vitsi, kuinka hieno kanssa, tosi siisti kanssa. Siinä on semmonen, karvat oli muuten ihan aika paska suomalainen filmi. No en mä tiedä, oli, se, oli siinä hetkessä. Niin, joo, nämä mä kat näytin jo. Sitten täällä oli, hei, näitä ninjoja oli vielä täällä kulmassa siellä näköjä. Samurai ninja, te ninja master, te ninja master kakkonen, mustien ninjojen kosta, ninja assasin. Ja mikäs tuolla, Ninja mission on siellä perällä vielä, joo. Mutta sitten hei, tosi todellista herkkua, todellista, todellista herkkua, eli Nordic Hylly, Super Flying Man liekehtivä helvetti, virus, mandingo. Valkoinen tuli, helveti hyvä. Valkoinen tuli, Robert T. Exterminator kiinte. Tuho on palkkio maailman kalliimmasta hinnasta. Mitä helvettiä se tarkoittaa, en mä tiedä. Detroit 9000, tää on hyvä Blacksploitaatio leffa ja harvinainen kasetti kyllä. Herkules, uskomaton Herkules. Tää on kaas harvinaista herkkua Nordikilla. Timatti Varkaus Rios. ei meinaan kauheen usein liiku kyllä. Kyllä tätä, tätä settiä. Eikä oikeastaan mitään näistä, mikä on täällä. Mustaakin jouluakin, sitäkin saa joutua, joutua etsimään jonkun verran. Sitten tässä oli Fred Williamson Jesse Crowder-filmin viimeinen osa, tai Jesse Crowder-sarjan viimeinen osa, The Last Fight. Ruben Blades, Fred Williamson. Mä olin kattonut kaikki nämä Fred Williamsonin tota, toi Jesse Crowder-sarjan leffat olin katsellut ja ajattelin, että olisikohan tämä viimeinen hyvä, koska ne kaikki muut oli ihan vitun paskoja. No ei ollut, se oli ihan yhtä paskoja. Kenties tämä viimeinen taisto oli kaikista niissä paskin saatan. <hysy> hei, ydinsotahylly. No Nordikin seuraava päivä. Ja hei, tämän vuoden hitti tuote. Texas vuonna 2000, eli Texas Gladiators V2020. Tässä on kreikkaversio. Leikkaamaton kreikkaversio siitä myös. Sitten mulla on Death Warriors, kuoleman soturit, kuten näette, vuokrakasetti. Endgame, leikkaamaton tanskalainen versio. Hem videofilmit. Leikattu Shannon Taistede, eli sama leffa kuin Endgame. Mad Rider, Robert Kinty ja sama leffa suomeksi, kadonneen maailman soturi. Joo, She, tanskalainen kasetti, ja She, naarasosi, suusi suomalaisena kasettina. Ja sitten meillä on Uudet Barbaarit, leikattu kasetti, mulla on muuten toinen kasetti, leikkaamaton versio on tuolla toisessa hyllyssä, <laughs> että, että niinku, sitä löytyy kahtena eri julkaisuna. Ja sitten tässä on varmasti leikkaamaton versio, eli Kreikkalainen, Uudet Barbaarit, Oi vitsi kyllä siinä mies viihtyy tässä tämän hyllyn parissa, kun ydinpommit paukkuu, niin siinä on kyllä, niinku, siinä on kyllä niinku riemu ylilmillä. Sitten tässä on jälleen on nordikkia lisää, kuoleman kilpajuoksua, hyvä filmi, slasher-filmi, kuolemanjärvi sieltä löytyy, juu. Kulta-aarteen jäljillä oli siinä ja Lassiteri oli Tom Sellekki siinä, juu. Jaguar Lives, juu. Viidakko verilöyly, kyllä. Tää mulla meni perkeleen, vittu kun mä unohdin, saatana. Huutonetissä oli sateenkaana toi, mä olisin niin halunnut sen, mutta meni ohi, kun mä unohdin, että mä huudan, huudan sitä lisää. Mutta no, julma miekka, on hyvä. Pääkallo tässä on ihan sikahieno kansi. Hei, ratsastivat yhdessä, eli Burt Reynolds, eikö Burt Spencer. <coughs> no niin, jälleen kerran mä puhun taas niin paljon, niin mä alkaa väsähtää. Sitä. Lihaa ja verta, siinä se on. Paul Verhoevenin huippufilmi Rutger Hauer pääosissa. Nordic Videon lienee leikkaamaton kasetti. Ja jälleen kerran mennään Nordicilla tässä. No, on vähän, vähän, ehkä perinteisempää kasettia on sitten tässä, mutta niin kuin Thunder 2, sitä mä joudun paljon kauan ettiin, mutta eihän se mikään kauhean harvinainen. Hei, ja Uneton yö on slasher ja vissiin leikkaamaton versio on kyllä. Ja, joo. Kadun enkelin kosto. Tilasin muuten justiin sen Angel Blu-ray-paketin tuolta USAsta Vinegar Syndrome. Tämä on muuten ihan saatana hieno kansi kyllä. Ja tässä on paras takakansi teksti. Käykää katsoa videospacesta, jos te ei usko. Mä oon sen lukenut vissiin tässä mun kanavalla jo kolme kertaa, että tota, en mä nyt jaksa lukea sitä, mutta kannattaa mennä videospacesta katsoa tuomitteen maa takakansi teksti. Se on uskomatonta settiä. Kyllä mä sen joskus vielä luo. Mutta nyt, hei, supersäkki! Otetaan tähän loppuun. Hei, mulla on tuolla jo toinen puoli, mutta mä oon huomannut, että mä oon puhunut taas jo niin paljon, että en mä nyt Uhu. Jätetään toi toiselle kertaan. Mä en vielä tiedä koska, mutta niin kun, kyllä mä sinne vielä pääsen joskus. Mutta vielä supersäkkinä loppuun. Otetaan tästä Nordic Rainbows. Niin. <klien> ai, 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 ai. Elikkä Halloween naamioiden yö. Paha riivaama. Superfly Man vastaan vihollinen numero uno. Viidako julma salaisuus, ihmissyöjä, krokotiili, tappaja haja ja surffaajien kauhu. Galaksiina löytyy siitä. Kalle Kustaa Korkin seikkailut. Sos Concorde kutsuu. Kehrävä kuolema. Ilmojen haukat. Oi, oi, oi. Mark Superkyttä. Iskuryhmä. Kyllä, italialaista äkseni. Ja armoton mies. Telly Savalas ja Charles Bronson. Mahtavaa. Sitten tässä oli vielä niinku lisää. On tässä, niinku, nämä on niinku selvästi näytillä, kuten varmaan ymmärrätte, koska tämä on niin vitun kovaa kamaa. Täällä on meillä länkkärit, on tekila. Hei, tämä on Scarface, Oscar Patsaita, Predator ja kaikki. Tekila he ratsastivat yhdessä. Providencia, palkkion metsästä ja karampa. Karambolan veljekset, pahat kierretä katalat. Hopea satulla ratsasta ja siitä vaan pojat, karambola. Tää oli toisaalta, oliks tää toi VT? Ei, ei kun mitä mä puhun, mitä mä puhun. Siis oli toi, no se oli joku toin. Karampa, paholainen kannoilla. Ei vitsi, ei vitsi. Ei mitään, ei mitään, jatketaan. <coughs> Mä sekoilen tää. Hallelujaa, amigo. Lännen vaarallisen mies. Kuoleman, kuoleman ää, peli. Karate kauhu lännessä. Kolmen kopla. Elämänä tai kuolleena. Sieltä löytyy. Sam, tarina sammosta. Löytyy se suomalaista filmiä. Trinity jälleen. Nikkeli myrkytys. Vida aseesi sapata. Älä vedä käteesi sapata. Tyrmä ja saarnaaja. Panssarihyökkäys, sadan miekan mies, rumat tempot. Yöporttiari Susi Larsen ja sitten mikä tää on tää? Pukki hotellista, tuon toi lastenfilmi Barnaby, mutta sitä ei esitellä. Joo, semmoset oli, tämä, tämä, itäpuoli oli tässä. Huhhuh, tässä tuli puolituntien tuntia Mä, mä niin ajattelin, että mä olisin helposti pystynyt tämän koko, koko kämpän kuvaan, mutta en näköjään pysty. Tässä on siis dvd alkanut. Tuolla noin DVD. Mennään, No, te näitte äsken tuon dokumentaation filmien rakentamista, te tiedätte sen homman nimen. Ja sitten tässä on tämä mun studio, mutta. No, kuten huomaatte, että mä oon pistänyt nin Ninja-filmit tähän nyt, tähän esille sitten. Eli vaihdoin noin pois. Ja sitten täällä on näköjään noita uh, MGM, harmaa kantista on siinä ja, ja tota noin, niin. Schwarzenegger Commando, Commando-konan. Niin tässä on, niinku tosiaan, tässä on nämä. Uh, Sylvester Stallone ja Arnold Schwarzenegger osasto on tässä sitten erikseen. Mutta tämä on semmonen hylly, mikä, mikä muuttuu sitten uh, tarpeen vaatiossa teeman, teeman sitä kutsuessa. Ja tässä oli vain Sapon Taimin Hollywood ja hieno Scarfacein lahjaboksi ja palapelikin siinä, minkä sain Raulilta lahjaksi. Ja julisteita ja DVD ja kaikkea. Ja tietysti juhla jatka juliste. Ja Charles Bronson on sinä sen seurassa. huh. huh. joo. Mä en taida lopettaa nyt tältä kertaa, mutta jos tämä video saa tosi paljon katsojia, niin, tota noin, niin mä teen aika nopeaa sitten ton toisen länsipuolen asunnosta sitten, sitten niin teidän ihasteltavaksi sitten, joo. No joo, ei mitään, hei, näillä mennään ja tulkaa sitten keskiviikkona on taas varmaan uusi ohjelma sitten vähän mitä on saapunut postissa, koska tämähän filmejä ei ole. Ja sitten tota, niin, niin, öö, ei mitään, ei mitään. No, Kiitos seurasta, kiitos kaikille katsojille, te olette parhaita. Ja minä lopetan tältä erää tähän nyt. Kiitos! <totun>